ihan nyt juusus. Se on kolme. What? What? Petsi. Apsi. Sortti. Taitti. Miten se ei saarta? Häh? En mä tiiä. Voi... Ei vittu! Hyvin vittu. Tortuu city. What the fuck? Ei Suomi poika, ime muna perkele, torilla tavataan. Moi moi. Ei. Jätkä vaan spinbottaa, mistä menemään. Sukkaa, maybe AK. Nice. Mikä tää ruski AK lagas ja vitus? Sanokaa, se oli vittu aeropapikta, niin kuule mitä. Okei, selässä. Älä vittu hävi. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Oi! Vittu meme passoi. Mies carry. Avat siis. Taitilla on saitilla. Hoi. Toinen saa saitilla kanssa. Oh. Se on niinku oikealla paljon saat saitilla. No. Oi. Joo, what? Ne on oikealla puolella saitti apua siitä. Ne on oikealla puolella ja ajatellaan. Mitkä juntti on ne? Juttu, mitä saatan? Yks verso vielä tulee hakee. Oi vittu. Ohoho, mikä täällä? Mikä tää oli? Wanna say side. Vieläkin vittu pesarilla, perkele. Hyvä makkeepä. Tule vetti. Ei vittu. Vittu makke. Oho. Se on vaikka knockout. Oi. Oho. Oh! Oh! Mitä vittu? Oho vittu oikea. Ei jumalauta. Ottaisko helaa? Tarttaisko helaa? Hyvä pointti. Täältä näihin. Ne tehi enää. Rip. Ei! Se meni justiinsa! Voi vittu! Nolla ykköstä vaille. Aika. Mitä helvettiä? Se meni just täyteen. Ei siitä. Oi vittu, tää Volvo on vaan liian hyvä. Tää on vähän vittu hyvä. Mikä vittu siinä on? Ei jos, ei jos. Ei jos, ei, ei, ei mitään. Ei osu! Vittu, tää on paskapeli.
guys, it's your boy A-Rock here. Jeff.